Ootko sattumoisin kuullut tämmöisestä surullisesta uutisesta, josta ei varmaan yksikään suomalainen mediatalo ole uutisoinut? Nimittäin 12-15 helmikuuta välisenä aikana tänä vuonna, 2025, oli Kongon demokraattisessa tasavallassa kaapattu 70 kristittyä ja viety Kasangassa olevaan protestanttiseen kirkkoon, ja sitten heidät oli teurastettu siellä. Näihin 70 kristittyyn kuului hyvin paljon naisia, lapsia ja vanhuksia, ja heidät oli aika pitkälti hakattu kuoliaaksi tai heiltä oli leikattu pää irti. Ja tämä kaikki oli tapahtunut sitten siinä kirkossa. Iskun takana oli ADF eli Allied Democratic Forces -niminen ryhmä, joka on yksi lukuisista terroristiryhmistä, jotka taistelee Kongon demokraattisen tasavallan alueella. Tämä on valitettavasti vain yksi niistä lukuisista iskuista ja tavoista, joilla edelleen kristittyjä ympäri maailmaa vainotaan sen uskon takia, mitä he itse tunnustavat, eli uskoa ylösnouseeseen Jeesukseen, Kristukseen. Sitä tapahtuu ympäri maailmaa ja aina se ei ole ihan näin väkivaltaista, mutta tämä on aivan kauheaa ja jännittävää, että suomalaiset mediatalot ei tästä ole kertonut yhtään mitään.